Ja tämän kertaisessa pelitestissä minulla on Yakuza Ishin demo PlayStation 4:lla. Ja miksi minulla on PlayStation 4, niin älkää minulta kysykö, koska minulla on Jurpu Jarppi. Ja ne, jotka ei ole näitä Yakuza-pelejä pelannut entuudestaan, niin kannattaa katsoa minun kaksi aiempaa Yakuza-videota, ja linkit on siinä video descriptionissa. Ja Yakuza Ishinissä sinä ohjaat Kazuma Kiryun... Osaaks joku kääntää tuota tekstiä Jurpo Jarppisella, koska minä en osaa? Minun mielestäni siinä lukee, minä olen kova ja minä olen erittäin ihana ja mulla on ihanat pakarat. Kuten aiemmissa Yakuza-peleissä, niin pelissä sinä voit vetää larvit ja mennä laulamaan karaokea parhaamman ystäväsi kanssa. Tätä jos mulla ei ole ystäviä. No silloin minä suosittelen puhumaan seinälle, koska seinä on yhtä hyvä ystävä kuin oikea ystävä. Ihan oikeesti? Ihan oikeesti? No ei todellakaan vitun typerä kersä, missä sinne helvetin komeroon! Sinne ja sassiin! Jonain päivänä mä tuun vetää sua turpaan! Ooo, turpakäräjät! Niin, tässä pelissä sinä voit vetää ilkimyksiä turpaan erittäin väkivallattomalla tavalla! Onks sinä väkivaltaa? Ei, katos tänne! Mikä toi on? Ootkos nyt tyytyväinen, sä tilmaiset aurinkolasit senkin tuhmaa? Tuhma kakara! Ja jos te haluatte testata tämän saman demon, niin sen voi ladata japanilaisesta PSN-testä. Minä PlayStation 3 ja PlayStation 4 versioilla. Pleikka 4 versio näyttää paremmalta ja se pyörii 60 freimiä. Ei muuta. Sä ostit tommosen kämmäsen laitteen, jolle ei löydy mitään pelejä.